Hei, nimeni on Hibo Mohamed, olen 28-vuotias ja olen kiinnostunut opiskelemaan webkehitystä, koska olen erittäin motivoitunut tekemään tästä alasta tulevan urani. Olen jo jonkin aikaa ollut erittäin kiinnostunut verkkosivujen tekemisestä, löysin verkkokehityksen uteliaisuudesta internetistä ja pidin siitä heti. Pidän koodin loogisesta, mutta luovasta puolesta. Se on ala, joka kehittyy jatkuvasti ja tämä dynamiikka kiehtoo minua. Vaikka minulle ei ole vielä laajakoulutusta tällä alalla, olen erittäin utelias, itsenäinen ja valmis panostamaan 100% nopeaan edistymiseen. Olen jo alkanut opetella HTML:n, CSS:n ja jonkin verran JavaScriptin perusteita. Minua motivoi tämä kurssin vankojen taitojen hankiminen, mahdollisuus oppia kokeneilta ohjaajilta ja työskennellä tosielämän projektin parissa. Haluaisin lopulta tulla web-kehittäjäksi ja ehkä erikoistua frontend tai jopa full stack projekteihin myöhemmin. Olen vakava, motivoitunut ja sinikäs henkilö ja etsin parhaillaan mahdollisuutta kehittää ammatillista kehitystäni alalla, josta olen todella intohimoinen. Kiitos, että käytit aika esitykseni kuuntelemiseen ja toivon, että minulla on mahdollisuus liittyä koulutusohjelmaan rakentaakseni tulevaisuuteni webkehityksessä. Nähdään pian toivottavasti.